No niin, mulla on tässä pelikortit ja tähän temppuun tarvitaan pelikortit. Eli nämä on ihan tämmöiset, no tavalliset pelikortit. Sitten mä etsin tästä korteista. Oh, nämä onkin vähän tahmeita, en tiedä mikä näkyy. Joo, etsin noin jokerit pois. Ja sit mä tarvin vaan nää isot kortit. Siin niinku nää, miss on nää. Ässät ja nää. Noin. Kaikki pienet kortit pois. Nyt tää alkaa tää juttu sitten. Tää alkaa tää peli ihan just. Joo, tästä tää alkaa sitten. Eli nyt tää sitten alkaa. Joo, eli tehdään niin, että olipa kerran semmonen talo, johon semmonen kartano, johonka kuului, tai semmoinen kartano se oli. Se tarina lähtee niin kuin tästä sitten. Joo, se tarina lähtee tästä sitten, että eli oli semmoinen kartano. Joo, jonka mä sanoin jo kerran. Joo. Joo, ja sitten siihen sinne tuli yöseeksi niin kuin näitä jätkiä. Pistetään niitä tähän pöydälle. Niitä tuli 4 kappaletta tuli tähän. Niin kuin tuli tähän niin kuin yöseeksi tänne. 4 kappaletta. Näin. Sitten sinne tuli niinku tuli myös näitä rouvia. Näin, 4 kans. Näitäkin 4, joo. Sitten sinne tuli myös kurkotkin. Mekin laitetaan tänne. Ja sitten niille lakanat ja vielä peitot, eli lakanat päälle, eli ässät. Eli näin. Sitten tuli yö ja yöllä oli tapahtunut kummia ja aamulla kävi näin. Eli aamulla kävi näin. Eli siinä on kaikki. Kaikki nukkuu nyt omissa sängyissään. Ja sitten jatketaan tästä.
Ja näin jatketaan. Kun edes huomataan, että mitä sitten tapahtui. Eli sitten kun huomataan, että kaikki nukkuukin näin. Eli kaikki jätkät, kaikki akat, kaikki kurkot ja kaikki ässät, eli lakanat, kaikki on niin kuin samassa kasassa. Kun ensiksi ne laitettiin ihan eri kanssa, kaikki oli sekasin. Ja nyt ne on kaikki niin kuin samassa kasassa, omissa kasoissaan sillä, että kaikki, niin kuin, kaikki on tollain. Näin, joo. Semmonen temppu. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.